oli nyt toka kerta, kun me Joo. vedettiin Harrista. Ja se on sen Aspasomen pohjalta kehitetty, mutta me ollaan aika paljon itse asiassa tavallaan niin kuin ideoitettu sieltä, mutta sitten se sisältö ja toteutus, niin me ollaan muokattu se vähän eri muotoon. C.F.Harris, eli C.F. Harris on sen tavaratalon niin kuin virallinen nimi. Meillä on aika moderni. Vaikka Harriksella on, niin kuin, me siinä alussa esitetään sitten, se justiinsa Harriksen, meillä on itse asiassa Italiassa suunniteltu logo Harrikselle, että siellä on yksi mun tuttava sarjakuvapiirtäjä, jolta pyydettiin sitten logo Harrikselle ja sitten tosiaan niin me aluksi kerrotaan siitä historiasta, että Harris on 1800-luvulla jo perustettu Turkuun ja sitten miten on niin kuin kauppa kehittynyt ja käydään sitten Harriksen kautta vähän sitä niin kuin kaupan historiaa läpi. Ja tällä hetkellä Harris on tämmöinen voimakkaasti kehittyvä moderni tavaratalo. Periaatteessa siis tämmöinen fyysinen tavaratalo, mutta meillä on myös verkkokauppa. Nyt oli vain jotain yhteysongelmia. Meillä oli hiukan aikataulussa sillä tavalla, että se verkkokaupan toteutusta jouduttiin vähän siirtämään ja sitten kun siihen tuli johonkin yhteyksiin tuli ongelmia ja sitä ei päästy sitten ylläpitämään, niin se vähän jäi, että sitten meiltä loppui aika kesken tehtyä töitä. Oliko teillä noin valmiit roolikortit vai kirjoittiko jotenkin uusiksi niitä? Tai mä tein ne. Joo, ne oli uudestaan tehty. Että ne oli ton Belvinin tiimiroolien perusteella, niin mä olin valinnut sinne nämä niin ryhmän toimintaa edistävät roolit. Eli siellä oli pelkästään niin tämmöisiä NS-hyviä tyyppejä. Ja sitä me puhuttiin, että se varmaan auttoi aika paljon siinä alussa, että tavallaan niin kuin jokainen sai semmoisen positiivisen roolin. Että sinne syntyi aika hyvä henki ja se, on, niin kuin se yhteishenki on pysynyt sit siinä ryhmässä sen pelin jälkeenkin. Ja se oli yksi semmoinen, mitä me niin kuin tavoiteltiinkin tässä, että mikä oli meidän tavoite, se ryhmäytyminen ja saada semmoista niin kuin yhteishenkeä. Eli 2 kertaa viikossa Joo. teillä oli joku tietty luokka, olitteko te sisustanut sitä jotenkin, tai oliko se vain ihan niin kuin luokkatila? Millä lailla te ikään kuin menitte tähän roolipelimaailmaan, oliko teillä joku intro siihen? Tai? Meillä oli semmoisia eläytymistehtäviä, oli aina sen kerran alussa, mutta vaan niin kuin ekoilla kerroilla. Sitten tavallaan niin kuin se roolipäminen oli helpompaa, että pystyttiin vaan ottaa kortit kaulaan, mutta aluksi oli tämmöisiä niin kuin improteatterista otettuja harjoituksia, joihin opiskelijat suhtautuivat yllättävän hyvin, että lähti hyvin mukaan. Monen vuoden opiskelijoita nämä oli? Nämä on siis ihan... Aloittavia? Joo, tämä on ensimmäinen. Siis niillä on ollut tätä peliä ennen vain 1 päivä koulua. Eli heti aloitettiin tällä. Tämä on niinku, tavallaan niinku se ryhmäyttäminen tehtiin kanssa tämän pelin avulla. Eli sitten kun teillä oli nämä 2 päivää, niin teillä oli tehtäviä niille, niin mitä he teki livenä, mitä he teki mobiilisti? No esimerkiksi livenä tehtiin kilpailijaseuranta. He kävi tuolla lähti kauppakeskuksiin ja kauppoihin ja kävi katsomassa, että minkälaisia kampanjoita, kun siellä oli 4 eri osastoa, että meillä oli elektroniikka, eläinosasto, urheilu ja muoti. Niin esimerkiksi eläinosasto kävi sitten katsomassa muita eläinkauppoja, että minkälaisia kampanjoita siellä elektroniikka, eläin, muoti, urheilu. Joo. Ja he otti sieltä sitten kuvia ja videoa ja sitten se padilla, niin Strip Designilla tehtiin sitten semmoisia kivoja kilpailijaseurantaраportteja, jotka sitten esiteltiin luokassa ja ladattiin sitten sinne Intaan. Oliko se helppo saada lupia kuvata siellä? Joo, oli. Joo, he oli kyllä saanut ja he oli saanut ihan niin kuin, että myyjät oli tullut keskustelemaan ja et ihan hyvin oli mennyt. Sitten oli asiakaspalautteita, jotka oli pelkästään esimerkiksi Facebookissa. Mulla oli aiempi ryhmä rekrytoitu asiakkaiksi ja he kävi sitten laittamassa asiakaspalautteita. Ja niihin sitten vastaatiin tuolla pitkin matkaa oikeastaan, mutta että periaatteessa niin kuin yksi semmoinen kerta, jolloin niitä tuli tosi paljon niitä palautteita.
että mulla oli jaettu toi matkailuluokka ja siellä toisella puolella luokka oli ne, jotka kirjoitteli niitä palautteita ja nämä siellä toisella puolella sitten hikihatussa yritti keksiä vastauksia niihin. Et se oli niinku molempien opiskelijaryhmien mielestä tosi hauska. Sitten osaston tämmöinen liiketoimintasuunnitelma tai tämmöinen nyt business model canvas tehtiin kanssa pädeillä, että Piit onneksi mulle siellä yhtenä aamulla tuli apua, mun pitää saada tällainen, ja Piit nopeasti mulle teki sen pohjan ja käytettiin sitten niitä. Ja tehtiin niin kuin vähän tämmöistä toimintasuunnitelmaa jokaiselle osastolle, että siinä opeteltiin myös niin kuin liiketoiminnan perusteita, että minkälaisia asioita pitää ajatella silloin, kun suunnitellaan liiketoimintaa. Oliko tässä muita opettajia kuin sinä? Sä mainitsit ATK-opettajan. Joo, ATK-opettaja ja sitten Henrikhän oli kanssa mukana periaatteessa tässä, että meillä oli niin kuin jaettu sillä tavalla, että hän vastasi muutamista tehtävänannoista ja mä vastasin sitten omista tehtävänannoista, mutta me oltiin periaatteessa molemmat siellä luokassa. Mutta sitten tämä niin kuin pädeillä työskentely ja somessa työskentely, niin se oli mun vastuulla. No mitkä on sun mielestä niin oppimisen kannalta sellaiset parhaat kokemukset tässä tai mitä sä haluaisit jakaa eteenpäin? No varmaan just se, että opitaan niinku yhdessä työskentelemään ja se, että vaikka ei osata aluksi käyttää sitä pädiä ja myös ne tehtävänannot voi tuntua vähän hankalilta, mutta sitten kun yhdessä mietitään tavallaan, että just se, että totutaan siihen, että ei oleteta, että se opettaja kertoo kaiken ja niin kuin syöttää lusikalla valmiiksi, vaan että yhdessä mietitään ja pohditaan ja yhdessä opetellaan. Et se ehkä oli mun mielestä se kaikista tärkein. Et sitten ne huomasi, että siellä oli tosi paljon porukkaa, jotka ei ollut koskaan käyttänyt pädiä. Ja alussa oli ihan, että ei, että mä en kyllä halua koskea tuohon, että tehkää te muut. Mutta sitten kun me siinä rauhassa niin työskenneltiin ja tavallaan otettiin se asenne, että ei tarvitkaan osata, vaan että sä voit niin kuin, tässä yhdessä katsotaan, että mitäs tällä voisi tehdä. Niin sitten tuli ehkä joku semmoinen niin voimaantumisen tunne, että hei, kyllähän mä osaan ja pystyn, että kun mä vaan ryhdyn tähän. Tosi hieno kuulla ja varsinkin siihen opintoja alkuun, niin kuin sä sanoit hyvin, niin tosi voimauttavaa tuommoinen. Mutta kyllä se vaatii opettajaltakin siitä paljon rohkeutta, että myöskään opettaja ei tiedä, mitä tässä prosessissa tulee eteen. Joo, ja tavallaan niin sit pitää osata niin kun suhtautua siihen, että alushan tulee vähän semmoista kuohuntaa ja vastustusta, että pitääkö mun nyt ihan oikeasti itse alkaa tekemään jotain. Mutta tavallaan et pitää muistaa se, että tämä on vaan vaihe, että tämän vaiheen yli päästään ja sitten alkaa niin kun ne tulokset näkymään. Että tavallaan ei niin kuin ota sitä liian itseensä tai vakavasti, että kun sieltä tulee aluksi sitä vastustusta. Entä oliko mitään sitten semmoisia kompastuskiviä tai semmoisia, mitä haluaisit tehdä eri tavalla, jos tekisi uudestaan tämän saman? Joo, kyllä me siis tarkoitushan nyt on uudestaan pelata tätä tammikuussa. Ja ne tehtävänannot, mitkä oli niin kuin tosi tiukkaan määritelty tavallaan, että se tehtävänanto oli selkeä, mutta toteutustavan he sai itse valita. Niin niistä tuli parhaimpia, että kuitenkin se täytyy tosi tarkkaan miettiä, että mikä se on se tehtävänanto ja miten se on aseteltu. Toisaalta sitten kun katsoo noita lopputuloksia, niin mun mielestä ne oli aika hyviä, että kyllä ne sitten oli kuitenkin itse saanut sen. Ja jotenkin musta tuntuu, että ehkä se oppimistulos on sitten kuitenkin erilainen, kun on itse vähän pohtinut ja yrittänyt itse ratkaista ongelmia. Eikä joku, joka tulee sanomaan, että joo, että tästä ja tästä. Mä luulen, että se on kokonaisoppimisessa hirveän tärkeä se, niin. että itse joutuu soveltamaan ja kohtaamaan niitä haasteita. Ja myös se syvä oppiminen on varmaan tukevampaa, kun se itse on pohtinut sitä, niin silloin se muistaa paremmin sitten myöhemmin. Joo.